Esittelen tässä nopeasti tämän luokiteohjelmiston toimintaa. Eli ensin lataan sinne datasetin. On tämä iris, eli kukkien terälehdistä tehtyjä mittauksia. 150 näytettä. Eri lajikkeet näkyy eri väreillä. Mikäli näitä mittauksia, eli dimensioita enemmän kuin 3, niin voidaan valita, että mitä dimensioita kerrallaan näytetään. Eli voidaan visualisoida n-dimensionaalista dataa. Datasetin voi normalisoida, eli kaikki piirteet skaalataan välille 0–1. Valitsen luokittimen. Käytettävissä on lähinaapuriluokitin, sumeluokitin, Naivi VS-luokitin ja Support Vector Machines-luokitin. Annan tässä esimerkin vuoksi tuon lähinaapuriluokittimen. Opetusdatajoukon koko voidaan valita tästä. 10% näytteistä, loput 90% on sitten testijoukko. Luokittimen parametreja voidaan säätää. Toi 3 lähintä naapuria kuulostaa hyvältä. Luokitellaan, tai opetetaan ja luokitellaan, ja punaiset pisteet näyttää virheluokitukset. Kuten odottaa, saattaa olla tuolla näiden 2 lajikkeen, jotka muistuttaa hieman toisiaan niiden välissä. On myös tämä tekstimuotoinen ulostulo, josta voi katsoa, että kuinka suuri toi virheluokitusprosentti oli, ja lisäksi vähän statiikkaa tuosta opetusjoukosta. Näytän vielä toisen luokittimen, eli tuon Sumen luokittimen toimintaa. Jälleen käydään tekemässä vähän luokittimen asetuksia. Käytän vähän suurempaa opetusjoukkoa, koska tuo käyttää tuon opetusdatan tilastollista analyysiä ja muodostaa niistä jakaumat. Niin otetaan 3. joukosta ja käytetään noita kolmion muotoisia sumeita joukkoja. Nollaan tulokset. Ja opetan ja luokittelen. Ja nyt tämä on tosiaan Sumen luokittelijan antamat tulokset. Ja vielä toisen kerran vähän eri joukolla. Näyttää tulevan ihan hyviä tuloksia. Ja luokittimiin voidaan tosiaan ladata ja tallentaa levyltä. Eli CLF-tiedostoiksi. Ihan tekstimuotoisia tiedostoja. Ja tosiaan näytän tämän lataustoiminnon, lataan sieltä diskreetillä jakaumalla olevan Naivi PS-luokittimen. Ollaan tulokset. Ja nyt käytän tosiaan sitä levyltä ladattua luokitinta. Ja punaiset täplät on taas virheellisiä luokituksia. Ja noita sumeita luokittimia voidaan tarkemmin tutkia tällaisella ihan 3. osapuolen ohjelmistolla. Ne on tallennettuna tällaisiin standardin mukaisiin sumeiden päättelykoneiden tallentamiseen tarkoitettuihin tiedostoihin. Ja täällä voidaan tosiaan katsoa, että minkälaiset nämä on nämä sumeet joukot, miten perusteella luokittelusta tehdään. Ja tämä ohjelmisto osaa tosiaan näyttää myös tämän käskykannan. Voidaan katsoa, että mitenkä nämä, jos kuuluu noihin sumeisiin luokkiin, niin mikä on sitten tavallaan se tulos.